hetkeä hallitsee demoninen ja alkuvoimainen etenevän liikkeen laki. Ja sit on Kopposen vuoro, alkaa rimiskin se devot roimaa. Operoimaan setti, mikä pistää jengi meditoimaan. Ja pukkaa lyriikkaa, niin kuin joku halvari pukka kuulaa. Mä jauhan paljon paskaa, mut se tarkoita en mä kuulaa. Heitä vaan vastaa, sama rata jo jatkaa. Etenevi liikkeen lain mukaan, tavalla jotain voi kyseenalaistaa kuka. Ei ole rikos poliisi, vaikka mulla murha polttaa syytä tulos. Kun en kuuli, en mä burnannu jengi kuviois tulos. Mun ei mua pysty pysäyttää, koska mä en jatkossa käyttää mun sanavarastoa tavalla, joka pärättää ja näyttää, miksi mä työkkäriskin sanon, et mun ammatti on räppäri. Mä heitän riivitystä varmasti, kun Ahtisaari on pättäri. 15 talvea sitten, 16-vuotias piippolalainen vintiöpoika kyllästyi yhtäkkiä yhtenä yönä tupakan polttoon turhan väkeviin juomiin. Osti itselleen heti aamulla urheilukamppeet ja aloitti hirvittävän harjoittelun maailman huipulle. Opettajat sanoivat kyllä, että nyt se tuli lopullisesti hulluksi. Ja niin alkoi tarina, joka on kuin arttinen heijastuma villin erämaan kasvatista. Tän homman nimi on siis etenevä liikkeen laki ja sen takia joka jengi kande päästä meidän tieltä todellakin. Koska alalarin iskuryhmä on tulossa, edon kone on talossa ja tuho tulee taas niinku Turun palossa. Monet haluis nähtä posse huonossa valossa, mut juttu on vasta alussa eikä kaadu mikään kritiikki. Lopus kaikki toteet, riimit meni niinku pitikin.